No niin, tervetuloa. Ja kuten tuossa aikaisempaa tänään jo ehtoolliskokouksessa sanottiin, niin me järjestetään tosiaan tämmöinen tilaisuus tuonne meidän Pakistanin matkaa varten. Ja se, että siellä on tosiaan Pakistanissa on tilanne viime kuukauden aikana pahentunut tosi rajusti. Ja tässä tulen vähän kertoa siitä Pakistanin työstä tähän alkuun ja esittelen vähän meidän yhdistystä ja niin poispäin. Eli mun nimi on Toma Flykti, jos nyt joku on, ketä ei tunne. Ja on toimin evankelistana Evankeliumi kaikille ry:ssä. Ja tuolla yläkulmassa, jos näette, niin näkyy meidän logo tuolla. Sitä näkee sitten, jos ei muualla, niin mun auton kyljessä tuossa kylilläni. Mutta tässä on viime vuoden porukka, millä me kierrettiin Pakistanissa. Pakistanissa siellä on suomalaisena ainoana mukana Arto Boa, jos jollekin nimi sanoo jotain. Oltiin Arton kanssa tosiaan 2 viikkoa siellä ja saatiin tosiaan tehdä töitä siellä kyllä niin kuin niin paljon, että riitti. Meillä oli 3-4 kokousta per päivä siellä, että riitti työtä. Tämä ruutupaitainen kaveri tässä on Hamid Raassa, mikä on semmoisen ison seurakuntayhtymän pastorina toimii. Hänellä on alaisuudessaan varmaan enemmänkin tällä hetkellä, mutta silloin kun me mentiin sinne, oli 77 seurakuntaa ja 2 seurakuntaa liittyi hänen seurakuntayhtymäänsä sinä aikana, kun me oltiin siellä. Käytiin yhdessä pitää tilaisuuksia yhdessä seurakunnassa, niin siellä oli 150 perhettä kuullut siihen seurakuntaan, niin ne liittyi Hamidin alaisuuteen. Ja Hamidin ongelma on tällä hetkellä se, että sillä olisi enemmänkin seurakuntia, mutta ei ole pastoreita. Pastoreita, kun ihan kaikkia ei voi vaan pastoriksi lykätä, vaan se pitää se koulutus olla vähän siellä taustalla, katsoa, että ne on oikeasti saanut kutsun siihen hommaan ja näin. Mutta nämä 2 muuta kaveria, tässä on evankelistoja, ketä siellä on, ja tämä pieni kaveri täällä etualalla, niin se oli semmoinen, ketä hommas meille kaikki juomia siellä ja syömistä ja kaiken näköistä tämmöistä. Tämmöistä erittäin palvelualtis kaveri kyllä. Tässä on Hamidin omalta seurakunnalta kuva. Hamidin seurakuntaa kuuluu 3-4 tuhatta, en nyt muista, siitä on vuosi aikaa, muutamia tuhansia ihmisiä kuuluu siihen seurakuntaan. Siellä on toi kirkko, mikä siinä on, niin siellä on semmoiset korokkeet vielä, niin kuin, mikä ympäröi seinät sitä seurakuntaa, niin siellä on vielä penkkejä vaikka kuinka paljon, että siellä on jengiä ihan joka puolella. Sitten siellä on tuossa mun selän takana on vielä sisätilat, ja sekin oli niin kuin täynnä porukkaa, että siellä on niin kuin joka puolella ihmisiä. Tuossa on toinen kuva, on se, että sisätiloista nimenomaan siinä, niin kuin tavallaan siinä on, meillä on, muistaakseni toisesta pastoriseminaarista toi kuva, ja tuossa on itse mainos siitä pastoriseminaarista. Ja tuossa on paikallinen pyhäkoulu. Ne järjestää Hamidin seurakunta pyhäkouluja siellä eri puolilla Lahorea. Ja se, mikä siinä pyhäkouluissa on äärimmäisen hienoa, on se, että niissä on yli puolet aina niissä pyhäkouluissa on muslimiperheistä. Eli tavallaan se, että ne saa kristillistä sanomaa opettaa muslimilapsille siellä, ja ne on päivän sitten niin kuin siinä pyhäkoulun yhteydessä. Saavat siinä ruoan, ja tämä on iso houkutin, tosi köyhä maa, niin tavallaan se on iso houkutin ihmisille lähettää lapset pyhäkouluun, kun ne saa päivän ruoasia. Tässä on
ehkä niin kuin henkilökohtaisella tasolla ihmeellisin asia, mitä siellä tapahtui, on tämän rukouksen, rukoilen tuon naisen puolesta, ketä tuossa on. Tuo nainen on monta vuotta maannut sängyssä rampana. Rukoilin sen naisen puolesta tuossa, nousin ylös, mitä ei tapahtunut, ja mä ajattelin, että okei, että tämä oli tässä hieno juttu. Kerkesin muutaman askeleen ottaa pois siitä. Tämän naisen pojanpoika tuli koputtaa mun olkapäähän. Mä käännyin ympäri, niin se nainen seisoi mun takana. Se oli kävellyt itse sieltä sängystä. Eli Jumala paransi sen ihmisen. Ja tämä on niinku tavallaan se, että aivan käsittämätön kokemus itselle. Voin kertoa, että oli melkoinen pelästyminen, kun mä näin, että se nainen on siinä takana. Mä ajattelin, että mitä täällä tapahtuu. Mutta, oho, nyt mentiin. No. Mennäänpäs. No. Katokko, ei osaa käyttää. No joo. Jaha. Mikäs siinä? Jaha. No, joka tapauksessa nyt mennään sitten loppuilman kuvaa. Mutta se kuva, mikä mun piti siinä näyttää, on se, että se on siis meidän päätilaisuudesta. Sinne kokoontui 25 000 ihmistä. Saatiin julistaa yhdessä tilaisuudessa 25 000 ihmiselle evankeliumiin. Koko reissun aikana laskettiin Arton kanssa, että niissä tilaisuuksissa oli noin suurin piirtein 40 000 ihmistä. Eli teettekö pelkästään sinne Hamidi-seurakuntaan, niin tavallaan sinä päivänä, kun kastettiin, niin siinä kastettiin 150 000 ihmistä. Ja se, että kun ei aika tosiaan, kun et sä loputtomiin voi vaan kastaa ja kastaa, aika loppuu niin kuin vuorokaudesta kesken, niin 300 ihmistä ilmoitti Hamidille haluamansa kasteella kahden viikon aikana, kun me oltiin siellä. Niin tavallaan siellä on, jos jossain on herätystä, niin siellä. Yhdessä tilaisuudessa oli kaksi imaamia. Ne tuli jälkikäteen se tilaisuuden jälkeen juttelemaan siihen Hamidille ja kysy, että miten he ottaa Jeesuksen vastaan. Niin se, että ne ihmiset on niin kyllästyneitä siihen sääntöviidakkoon ja siihen alistamiseen, mitä islam niin tekee. Ja tämän takia nyt, kun meillä on mahdollisuus sinne mennä, niin sen takia me halutaan mennä sinne. Mutta nyt tämä poikkee, tämä meidän tuleva matka, tosi paljon noista aikaisemmasta kahdesta matkasta, mitä mä oon itse tehnyt sinne. Se, että me voidaan mennä järjestämään isoja tilaisuuksia sinne, siitä ei ole kiinni. Mutta se, että mä haluan, että ne ihmiset näkee, että me myös välitetään niistä ihmisistä. Jos me mennään julistaa rakastavasta Jumalasta, ja ne ihmiset kuolee nälkään, miten sä selität niille ihmisille, että on olemassa rakastava Jumala, mikä salli, että sulta vietiin kaikki sun omaisuus. Sun perheestäsi on osa kuollut, hukkunut. Sun koti on hajonnut sinne tulvien alle. Ja jos mä menen siinä vaiheessa sanomaan, että on semmoinen rakastava Jumala, niin tavallaan tarjoamatta heille mitään apua, niin tuntuu itsestä aika kylmältä. Sen takia mä itse päätin sen, että ne rahat, mitkä oli tarkoitus niitä isojen tapahtumien järjestämiseen laittaa, mä ajattelin, että ne suunnataan kaikki sinne siihen, että me ostetaan sieltä riisiä ja vettä ja vaatteita niille ihmisille. Se on huomattavasti suurempi vaikutus sillä,
Emme tiedetä, että voi kertoa, että meidän Jumala on niin rakastava, että se lähettää Suomesta avun tänne teille. Ja se, että niin kuin se, että ne paikalliset seurakunnat saa tehdä sitä työtä, saa rakastaa niitä ihmisiä, ne näkee sen, että oikeasti niistä välitetään. Että se ei ole pelkästään sitä, me tullaan patsastelemaan sinne ja kertomaan, miten me hyvinvointivaltiossa ollaan parempia. Ja tämän tilaisuuden tarkoitus, niin kuin mä aikaisempaa sanoin, on niin kuin tavallaan se, että me halutaan, että rukoillaan sen puolesta, että me saadaan auttaa niitä ihmisiä. Ja se, että Jumala koskettaisi niiden ihmisten sydämiä siellä. Saisi kääntyä Jumalan puoleen. Ja tehdään niin, että mä jatkaan pikkusen vielä tästä aiheesta hetken päästä. Mutta otetaan tähän väliin Tamaralta. Sovittiinko me kaksi laulua, niinkö se oli? Kolmeko sovittiin? No ei mitään, pysytään sopimuksessa. Okei, eli Tamara tulee laulamaan meille kolme laulua. Aloitetaan tällaisella yhteislaululla, kun tällainen ylistyssikermä, kun hengen voima on ensimmäinen ja sitten sydämeni täytä hengen tulella. Ja voimaasi tarvi. Vanhoja helluntailauluja kaikki osaa. Kerran lausui Jeesus tullut, olen tullut heittämään. Ja kuinka toivonkaan sen syttyvän jo päälle maan. Toivoton ihminen, kun näkee tulen sen, uskaltautuu luokse ristin verisen. Hengen voimaa sitä tarvitaan. Hengen voimaa yhä uudestaan. Jumalan kansaa myötäydyn voimaan. Hengen voimaan pyhän karitsaan. Päivät tulee, jolloin Herran joukko henges palavaa. Saa käydä taivaan riemuun ja nähdä karitsaa. Ystäväni, ethän tahdo jäädä lokahan, pyydä sydämesi tulta taivaahan. Hengen voimaa sitä tarvitaan, hengen voimaa uudestaan. Tämä huutaa vapautta synnin lokahan. He eivät ymmärrä, et synnin tie vie vaivahan. Hengen tuli vastaus on tähän ongelmaan. Tuli näyttää tietä kotiin taivaahan. Hengen voimaa sitä tarvitaan. Jumalan kansa, pyhän voimaan, hengen voimaan, pyhän kaitsaan. Sydämeni täytä hengen tulellaan, maljan iso olla ylivuotavaan, sillä sinua tahdon palvellaan. Sinun tahto
toivon tulevan, Jeesus meille antaa turvan niin ihmeellisen. Kanssani käy, koskaan hylkään ei, on vierelläni uskollinen. Uskallan huomiseen kanssasi matkaten, kuljen näin taivaaseen, usko vie autuuteen. Kultaiset portit näen, Jeesus sun luokses jään, kasvosi nähdessään, luoksesi käyn. Jeesus ristillään on täyttänyt jo kaiken, kuoleman voittanut on. Vallat pimeyden hän kuolemalla mursi, on veren voima ihmeellinen. Uhrinsa tähden tulevaan voi luottaa, uskallus huomiseen on. Verensä kautta vie taivaaseen tie, se uhritie on täydellinen. Uskallan huomiseen kanssasi matkaten, kuljen näin taivaaseen, usko vie autuuteen. Uskallan huomiseen, varjot jäi eiliseen, menneisyys vaina ei, valosi varjot vei, kultaiset portit näin. Jeesus sun luokses jään, kasvosi nähdessään, luoksesi käy. Vanhuskaan polku on kuin aamurusko, joka kirkastuu kirkastumistaan aina sydänpäivän saakka. Jumala on antanut meille tulevaisuuden ja toivon. Katsotaan, miten tämä ääni kestää. Mulla on ollut tässä semmoinen pari viikkoa aika plussainen olo. Että nyt on hyvin se kestää. Kaunis taivaan maa seuraavalla. Suuren virran takana on kaunis maa, sitä iki-ihanaksi kutsutaan. Ja me saavutamme tämän kauniin rannan, kun vain säilytämme uskon Jumalaan. Säteilevän virran tuolla puolen saa. Katsellessa yhdyn lauluihin, niin kauniina maa, kerran eteemme aukeaa, silloin näemme Jeesuksen.
Kotovirran rannalla on oma maa. Siellä lepopaikka on niin rauhaisa. Mua vastaan tuli aina itse Jeesus, joka voittajalle kruunun ojentaa. Sinuakin Jeesus kutsuu taivaaseen, ristin pelastukseen aivan sisälle. Jätä synti takkas kaikki kolkatalle, niin oot perillinen taivaan kauniimaan, niin kauniina maan. Kerran eteemme aukeaa, silloin näemme Jeesus sen, enkeleistä riemuitsee. Joo, semmoinen lyhyt mainospätkä tähän väliin, eli halusin sen, että Tamara kerkee vähän laulamaan teille, niin kuulette, miten upea ääni ja upea laulaja Tamara on. Jos haluat Tamaraa tukea, ja tämä löytyy tuosta eteisen pöydältä, Tamaralta on Tamaran uusin levy ja niitä voi Tamaralta pieneen hintaan ostaa. Ja semmoinen, että ennen kuin mä päästän Niklaksen tänne puhumaan, niin mä en tiedä, kuinka moni teistä tuntee Niklaksen aikaisempaa. Hyvä, hienoa. Loistavaa. Niklas on paljon tehnyt tuolla evankeliumisaralla Suomessa, mikä on ihan huikea juttu. Hän on tehnyt muun muassa yhden elokuvan. Näistä Niklas voi, jos haluaa, niin teille kertoa, mutta se, että on etuoikeus saada Niklas puhumaan meille tänne. Kiitos Jumalalle siitä, että. Mutta rukoillaan tähän ja sen jälkeen Tamara tulee laulamaan meille vielä pari laulua ja sen jälkeen Niklas tulee jakamaan, mitä Jumala antaa hänen sydämelleen, mutta rukoillaan ja kiitos Isä siitä, että me saadaan kääntyä sun puoleen. Kiitos ja siitä, että siunaat ne laulut, mitä Tamara tänään meille laulaa. Kiitetään siitä, minkä lahjan sä oot Tamaralle antanut. Siunaa Isä se sanoma, mikä Niklaksen sydämellä on tänään. Anna se olla voimallinen sana meidän jokaisen sydämelle. Kiitos ja siitä, että sulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Siunaa meidän tuleva Pakistanin matka. Siunaa Isä näitä ihmisiä, ketkä on tänään tänne paikalle tullut. Ja siunaa niitä ihmisiä, jotka Facebookin välityksellä kuulee näitä lauluja ja kuulee sen julistetun sanan. Anna sen juurtua sinne sydämeen. Kiitos ja siitä, että kosketat meitä. Kosketat meitä sydämme ja annat sen vaikuttaa. Jää Isä siunaamaan Isä, Poja ja Pyhä Hengen nimessä. Aamen.
Tamaran levyillä on Armas Palma ollut kapellimestari ja siellä on tosi korkeatasoiset kaikki taustat ja näin, että mä en ole niissä levyissä mukaan, että uskallatte hyvin se levy ostaa. Tarkoitan sitä, että mä oon vähän tämmöinen live-hemmo tässä ollut ja mä oon kokenut tämän niin kuin mun työkseni enemmän. Että on tosi hyvä tasoinen levy ja hienoja lauluja. Samoin se Tamaran edellinenkin levy Turvapaikka, onko sulla se mukana? Molempia löytyy. Suuri hetki on ollut Golgatalla. Se on perusta meille kaikille. Otetaan kumpi ensin? Otetaan tämä ensin. Tämä on just tyypillistä Tamaraa. Lennossa vaihdetaan laulua. Jos on tämä tuttu, niin laulakaa ihmisen mukana. Joka huutaa Jeesuksen nimeä avukseen. Jokainen, joka pyytää, etsi tai kolkuttaa, rukoilee. Hänelle Jumala antaa, jokainen etsivä löytää. Ovi avataan juhlapöytään, hänet kutsutaan. Sanat, joka julistaa ilosanomaa. Kuinka voi avuksi huutaa sellaista, johon ei usko? Kuinka voi uskoa häneen, kenestä ei ole kuullut? Niin suloiset, suloiset ovat sellaisen kulkijan jalat, joka levittää ilosanomaa. Ihanat, ihanat ovat sellaisen puhujan sanat, joka julistaa ilosanomaa. Kuinka voi ihminen kuulla silloinko kukaan ei julista? Vaikea yhden on mennä, jos häntä toinen ei lähetä. Niin siunatut, siunatut ovat sellaisen antajan kädet, joka lähettää ilosanomaa, ilosanomaa. Ihanat, ihanat ovat sellaisen kuulijan sanat, joka julistaa ilosanomaa, ilosanomaa. Sitten hetki Golgatalla. Mun täytyy mennä tänne päikä viereen. Tämä on yksi mun lempilauluista, ja mitä mä tykkäisin useasti laulaa tilaisuuksissa. Tässä on niin semmoinen sanoma, joka koskettaa. Keskipäivän hetki ihmiset näin yllättää. Valo auringon pois sammuu jättää pimeää. Ja huuto kuuluu Golgatalla. Se on täytetty, nyt kaikuu yli maan. Jotain valtavaa nyt ympärilläin tapahtuu. Veren viattomaan peittyy hiljaa ristinpuu. Ja taivas katsoo Golgatalle. Siellä kuolee poika pyhän Jumalan. Kalliot halkeaa, koko maa valahtaa. Haudatkin aukeaa voimassaan. Kuoleman voittajaan me
Kaisari, Kolkataan täytetty on työ, koko työ, tämä työ. Sotilaskin hiljaa mielessään jo vavahtaa. Mikä onkaan tämä voima, joka koskettaa rajan takaa? Tuolta puoleen, jonne ihminen ei itse yltää voi. Pappi temppeliin, kun astuu heti huomaa hän. Esirippu auennut on kaikkein pyhimpään ja tie on vapaa. Luokse Herraan, pyhän läsnäoloon kaikki valtiaan. Kalliot halkeaa, koko maa vapahtaa, haudatkin aukeaa voimastaan. Kuoleman voittajaan, mestari Kolkataan, täytetty on työ. Koko työ, tämä työ. Amen. No niin, tervehdys kaikille ja rauhaa munkin puolestani. Otetaan sitä editä. Toma tuossa esittelikin vähän mua, että olen tehnyt elokuvan, niin haluan heti selventää, että en ole mikään elokuvatähti. Eli ei ole kyse sellaisesta elokuvasta, vaan kyse on sellaisesta elokuvasta, että me saatiin sydämelle, kun mä tulin 6 vuotta sitten uskoon, niin alkaa kuvaa tämmöisiä evankeliumivideoita, kun me mennään tuolla kaduilla ja baareissa ja kaikissa tämmöisissä paikoissa, niin evankelioimassa ihmisiä. Esimerkiksi oli Lukko S tämmöinen ottelu tuolla Porissa, niin kaveri sanoi, että nyt on oiva tilaisuus, meni sinne evankelioimaan. Ja mä ajattelin, että no selvä, pakko se sitten on mennä, kun tämmöinen oppi-isä sanoo näin, niin sitten se sanoi, että oot vähän jotakin kättä pidempää myös mukaan, niin mä tein sitten semmoisen iso kylti, missä lukee, että Jeesus rakastaa myös raumalaisia. Ja mä menin siinä seisomakatsomoon se plakaati kanssa ja heilutteli sitä siellä, sai evankelioisia ässiä pelissä ja muutama pullokin taisi lentää päähän, mutta se ei haitannut menoa yhtään silloin. Ja tosiaan hieno olla täällä Harjavalla helluntaiseurakunnassa tässä illassa ja haluan myös rukoilla sitä, että se sana, jonka Jumala on laskenut mun sydämelle, niin sillä olisi joku merkitys tässä illassa. Ja Markuksen evankeliumissa luvus 16 ja jakeesta 15 eteenpäin, niin meille todella tärkeä käsky Jeesukselta. Jeesus sanoo, että menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja saa kasteen pelastuu, mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Se on Jeesuksen viimeinen tehtävä meille, ennen kuin hän nousi ylös taivaaseen ja istuutui Jumala oikealle puolelle. Menkää ja julistakaa. Menkää ja julistakaa. Se, että mun nousi semmoisia ajatuksia tätä iltaa varten, että me ymmärrettäisiin täällä, me kaikki ihmiset, että kun Toma lähtee nyt Pakistaniin julistaa evankeliumia, voittaa ihmisiä Jeesukselle, niin se, että oikeasti se käsky on annettu meille kaikille. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että me mennään vallottaa toisella puolella maailmaa joku ihan toinen maa, vaan
se voi olla myös ihan sitä, että me arjessa ollaan niin kuin valona. Ja se, että mäkin olen monesti kuullut, kun monet ihmiset sanoo mulle, että kun sä oot Niklas niin rohkea ja sä oot niin hyvä evankelista ja evankelioit ihmisiä ja niin poispäin. Niin se, että kun me ymmärrettäisiin se, että me kaikki sillä omalla paikallamme ollaan todella tärkeässä roolissa monien ihmisten elämässä, jotka on siinä meidän elämän vaikutuspiirissä. Ja mun nousi tämmöisiä asioita, että ennen 14.10.2016, kun mä tulin uskoon, niin Jumala lähetti monesti mun elämääni ihmisiä kertomaan Jeesuksesta. Mä muistan kerran, missä on nykyään toi Gigantti tuolla Porissa, niin siinä aamuun ja pikkutunneilla liftattiin kaveri kanssa siinä kännispäitä. Ja sieltä tuli joku auto, vanhempi mies, ja sanoi, että te tarvitte ilmeisesti kyytiä. Ja mä olin, joo, tarvitaan, ja mihin viedään. Ja mä, mennään Kespalle, tässä on kauhean nälkä, että mennyt vähän ilta liian railakkaaksi ja niin poispäin. Ja siinä kun me oltiin tämän miehen kyydissä, niin mä huomasin, että sillä oli semmoinen kalamerkki siinä. Ja mä tiesin, että kun mun äiti on uskossa ja isoäiti on uskossa ja niin poispäin, että ei hyvänen aika, että kyllä mä nyt tiedän, mitä toi kala tarkoittaa. Niin kun, ja sitten kysyi, että mikäs toi kala niin kun on. Ja hän alkaa kertoa, että hän on tehnyt Venäjällä työtä ja hän käy siellä evankelioimassa. Ja hän sai kertoa mulle ja tälle kaverille evankeliumi siinä ja saatiin kuulla sen parilla jälkeen, että mikä on evankeliumi Jeesuksesta. Mä muistan täällä Harjavallassa kerran, mä olin töissä jossakin tuolla asuinalueella mun muistaakseni. Ja mä menin erään talon ovelle ja mä olin tämmöisissä ikkunahommissa silloin. Elikkä kaupiteltiin ikkunoita ja mä varailin tämmöisiä tapaamisia. Ja siinä oli semmoinen mukava mies siinä ovella ja me keskusteltiin paljon ja mä sitten sanoin, että nyt kannattaa, tai tein omaa työtäni ja siinä kerroin, että nyt kannattaa ehdottomasti kuunnella tämä ikkunahomma ja niin poispäin. Niin mä en muista, miten se tilanne meni, mutta se meni niin, että ennen kuin mä lähdin siitä, niin hän sanoi, että olisiko sanonut, että okei, että jos sä otat tämän tai jotenkin näin. Ja hän antoi mulle tämmöiseen mahdollisuusmuutokseen, tämmöinen elämätarinakirja, kun oli se kampanja silloin aikoinaan, mikä on nyt taas tulossa, tämmöinen valtakunnallinen kampanja. Ja mä muistan, mä sitten hyppäsin sinne autoon, missä oli kaverit, ja niin kysyi, mikä ihme kirja sulla on mukaan. Mä sanoin, että tämä on tämmöinen mahdollisuusmuutokseen, että mun äitikin on näissä jossain jutuissa, että tämä on nyt vaan tämmöinen kirja. Mutta mä muistan, että kun mä sain sen kirjan, niin mä pläräsin ne tarinat sieltä, ja yksi tarina ylitse kaikkien muiden, niin oli tämä Lauri Late Johanssonin tarina, kun mä luin sen monta kertaa läpi ja mietin, että voiko tämä olla totta, että ne jakaa tämmöistä materiaalia, ja ne väittää vielä, että tämä on totta tämä juttu, että tämä murhamies on antanut elämäsi Jeesukselle ja niin poispäin. Se jäi koskettamaan ja niin kuin mun sydäntäni kosketti se asia. Ja kerran vieläkin oltiin myyntitöissä, niin oltiin Raumalla ja mä en ollut siis semmoinen, että mä en ollut vielä myynyt mitään tuotteita. Mutta mulla oli joku pakottava tarve mennä sillä tapaamiselle, kun mä olin varannut tämmöisen kattokartoituskäynnin. Meillä ei ollut yhtäkään myyntimiestä, ketä olisi kerinnyt sille käynnille. Mä ajattelin, että tämähän on hyvä asiakas, että kyllä sinne jonkun pitää mennä. Mä menin sitten itse myymään se kato sinne. Mä en tiennyt yhtään, en hölkäse pölähtämään siitä katosta, kun se kysyi se mies siinä, että miten nämä ruodelaudat menee, niin mä vastasin, että ne menee siellä, miten ne menee. Ja mä selitin sitä juttua siinä, sitä kattojuttua ja niin poispäin. Ja voitteko kuvitella, niin tämä mies sanoi, että nyt kun te olette pölöttänyt siinä tätä kattohommaa, niin nyt on mun vuoroni. Ja hän haki kitara sieltä ja alkoi laulamaan niin verisiä lauluja Jeesuksesta. Lauleskeli varmaan puoli tuntia siinä, mä olin kaveri kanssa siinä. Mä olin todella koskettuneessa tilassa siinä. Mä kuuntelin vaan ja mietin, että ei hyvänen aika, että tuntuupa hyvältä. Ja kaveri kanssa lähdettiin sitten menee siitä, niin kaveri sanoi, että Niklas, että nämä on just näitä kylähulluja. Että nämä on just niitä ihmisiä, että näistä ei tiedä yhtään, mitä ne tekee. Mua pelotti tuolla tapaamisella.
Mä mietin, että ei sitä mitään tarvitse pelätä. Mun sukulaisetkin on näissä hömpötyksissä mukana. Se oli kans jotakin näitä mahdollisuusmuutoksia juttuja, tuli kans ilmi siinä ja niin poispäin. Mutta tommosia tilanteita niin kun on lukuisia mun elämässäni, että ennen kuin mä tulin uskoon, että Jumala antoi semmosia tilanteita, milloin mun sydämeeni saatiin kylvää evankeliumisiementä ja sitä päästiin kastelemaan. Niin nyt mä haluan sanoa teille kaikille, että sillä paikalla, jossa sä oot tässä hetkessä sun elämässä, ne ihmiset, jotka on sun lähelläs ja sun lähipiirissäs, se missä sä oot töissä, missä sä käyt kaupassa, niin sä voit olla siellä Jeesuksen valona ja valon tuojana. Se, että ne on niin ihmeellisiä ne niinku kohtaamiset, että ihan tuommoisessa niinku arjessa, niin joku ihan pieni sana, joku ihan pieni teko tai joku oikein verinen laulu siinä tilaisuuden aikana, niin voi jättää oikeasti tosi lähtemättömät vaikutukset niinku tällaiselle ihmiselle, joka ei ole uskossa. Ja tosiaan lokakuussa 2016, niin mulla alkoi elämässä etsikkoaika. Mä olin tullut siihen pisteeseen mun elämässä, että myyntityöt oli jäänyt. Mä olin myynyt ne kaikki tavarakki, mitkä mä omistin, tai siis se firma omisti, mitkä oli mulla. Mä olin myynyt ne kaikki tavarat ja mulla oli mennyt, ystävät oli mennyt katto pää päältä. Muutamien sukulaisten kanssa mä pidin yhteyttä. Ja se, että mä muistan, kun mulla alkoi tää etsikkoaika, niin se, että mä en saanut edes nukuttua enää yöllä. Mä heräsin mun äitini sohva, kun mulla ei ollut kämppää, mä punkkailin siellä. Mä mietin, että mikä tää tunne on, kun mä en pysty edes nukkumaan. Mä mietin, että mitä tapahtuu oikeesti mulle. Mä menin kattoo itseäni vessapeilistä ja mietin, että mitä tää kaikki on. Mä muistan sitten, jouduin pidätykseen ja tulin sieltä pidätyksestä sitten suoraan mun isoäitini luokse. Ja isoäiti näkee se, että Niklas, sulla on Niklas ollut toi sama paita viikko päällä, että missä oot taas ollut ja niin poispäin. Ja purskahtaa itku ja sanoo, että eikö olisi aika antaa elämä Jeesukselle ja aloittaa kaikki alusta. Ja mä mietin, että niin, en tiedä. Ja siellä ollessani sen illan, niin mä kuulin, kun Irma soittaa tämmöisen puhelun sieltä toisesta huoneesta ja aloittaa se näin, että et tiedä, mitä rakas taivaan isä on tehnyt. Ja mä lopetin kaikki jutut, mitä mä tein siinä, ja mä kuuntelin, että mitä hän nyt on tapahtunut. Niin hän kertoo mun serkustani, joka oli silloin 3,5 vuotta asu Ruotsissa, tämmöinen huuko poika, kun hänen korvat oli ollut täynnä mätää ja verta, ja hänet oli kiireellisesti laitettu leikkausjono ohi leikkaukseen. Ja sinä päivänä, kun se leikkaus oli, niin tämä pieni poika sanoo äidille, eli mun tädille, tässä aamupalapöydässä, että äiti, mun ei tarvi mennä leikkaukseen. Ja äiti kysyy, että miksei muka tarvi. Niin tämä Huuko sanoo, ja siitä on videoitu, se on videoitu se tilanne, mä oon nähnyt se video. Hän sanoo siinä, että Jeesus tuli viime yönä ja paransi mun korvani. Äiti vei tämän kumminkin sairaalaan, tämän pojan, ja hänet nukutettiin siinä. Ja ennen kuin se leikkaus oli määrä alkaa, niin tämä lääkäri katsoi sen korviin ja sanoi, että tässä on tapahtunut ihme, että tämän pojan korvat on täysin terveet, että me voidaan herättää tämä poika. Hän on täysin terve. Ja mun muistaakseni lääkäri todistuksessa vielä lukee, että uskotaan, tai he uskovat, että rukouksen voimalla on parantunut tämä pieni lapsi. Se, että nämä olivat semmoisia hetkiä mun elämässäni, että mä jouduin ensimmäistä kertaa miettimään, että ei hyvänen aika, että onko tämä sittenkin totta, mistä mä oon kuullut. Että onko olemassa Jumala, onko olemassa Jeesus, joka on vienyt kaikki synnit ristipuulle, onko olemassa Jeesus, joka voi antaa tämmöisen, mä olin kierompi kuin korkkiruuvi mun entisessä elämässä, niin tämmöisen oikeasti retkulle ihmiselle oikeasti ihan uuden alun. Ja 14.10.2016 mä herään Ulvilasta mun ystäväni sohvalta ja
Jumala oli lähettänyt Helsingistä asti miehen sinne Ulvilaan kysymään multa kysymyksen. Kello oli joku 10, mä herään siihen, kun ovikello soi. Hän tuli kysymään multa kysymyksen, että haluatko sinä, Niklas, antaa sun elämäsi Jeesukselle? Ja mä vastasin siihen, mä muistan sen tilanteen, kun eilisen päivä mä istuin siinä ja sanoin, että kyllä mä haluan tulla uskoon, mutta mä en vaan tiedä, että miten se voi niin kuin tapahtua. Että miten joku ihminen niin kuin voi sanoa, että nyt mä tulin uskoon. Ja hän sanoi, että nyt tehdään niin, että sä rukoilet tämän rukouksen sydämestäsi. Ja mä rukoilin pelastusrukouksen siinä. Ja siinä hetkessä, kun tämä mies pisti käden mun pää päälle, niin mä tunsin, että jotakin kävi mun lävitseni. Kaikki musta muuttui valkoiseksi sisältä. Kaikki kahleet murtu siinä hetkessä. Mä tajusin siinä silmänräpäyksessä, että nyt mä oon tullut uskoon. Mä en ollut ikin muistaakseni käynyt missään seurakunnissa tai mitään, mutta mä tajusin siinä hetkessä, että nyt mä oon tullut uskoon. Ja me lähdettiin siitä samalta istumalta Helsinkiin johonkin isoihin kokouksiin. Ja mä sanoin, että kaikki oli ihan uutta. 10 minuuttia ollut uskoa. Se kaverit sanoi, että nyt lähdetään kokouksiin Helsinkiin. Niin ei muuta kuin lähdetään sitten. Me mentiin johonkin isoon semmoiseen kokoukseen. Se oli seuraavan päivänä siitä. Ja mä muistan siellä kokouksessa. Siellä oli paljon ihmisiä, siellä oli semmoinen ulkomaalainen puhuja. Ja mä olin kärsinyt koko mun elämäni peliriippuvuudesta ja kaikista muista riippuvuuksista, mutta se peliriippuvuus oli mulle oikeasti niin kuin huumetta. Se oli niin kova se peliriippuvuus mulla, että mä en edes tuntenut mitään iloa enää elämässä, jos mä en saanut pelata. Ja mä muistan, kun se ulkomaalainen puhuja sanoi, että jos sulla on riippuvuuksia, tuu tän eteen. Me rukoillaan sun puolestas, että sä voisit vapautua tästä riippuvuudesta. Ja tämä mun kaveri, jonka luona mä heräsin, hän sanoi, että Niklas, mennään. Ja mä katsoin häntä, että mitä me tonny mennään. Ja hän sanoi, että kun sulla on se peliriippuvuus, niin mä tajusin siinä hetkessä ja katsoin tätä mun kaveria silmiin, että mulla ei oo sitä enää. Mulla ei oo sitä peliriippuvuutta enää. Musta tuntuu, että kuule, kun mä tulin uskoon, niin se jäi, että mä vapauduin siinä. Ja mä en ole penniäkään pelannut sen jälkeen, kun mä oon tullut uskoon. Mä sain vapautua siitä peliriippuvuudesta, joka kahlitsi mun elämääni, joka oli ihan niin kuin sairasta, joka vaikutti kaikkeen. Jeesus vapautti siinä hetkessä, kun mä sain tulla uskoon. Ja se, että mun tuli heti siitä, kun mä tulin uskoon, niin semmoinen, että ei hyvänä aikaa, että mun elämäni on niinku mullistunut ihan niinku kertaheitolla. Että niinku, et ei tämmöistä fiilistä voi niinku saada mistään. Ja mä muistan, kun mä lähdin sit seuraavan päivän sieltä Helsingistä ja mä soitin kaverit hakemaan mut siitä bussiasemalta, niin ne kysyi jo vähän vihaisesti, että kerro nyt, että miksi sä olit Helsingissä. Ja mä olin tosi iloinen ja semmoinen, ja mä ajattelin, että kuule, että mä oon tullut uskoon. Ja se sanoi, että nyt Niklas, nyt niin kuin se pääkin ennen kuin mä sitten vedän sua turpaa. Ja mä olin, että ei haittaa kuule yhtään, että tätä ei voi viedä pois. Mä oon saanut uuden elämän Jeesukselta. Mä oon saanut mun synnit anteeksi ja että mulla on alkanut uusi elämä. Ja mä olin todella iloinen niin kuin ihminen, edelleenkin on iloinen toivottavasti, mutta se, että kaikki oli ihan uutta. Oli semmoisessa niin kuin pari päivää ollut uskossa pystymettästä, kaikki oli semmoisessa niin kuin, jos mä katsoin vaikka taivasta, niin sekin näytti ihan ihmeelliseltä, että onko meillä tuommoinen taivas ja tähdekin tuolla, joka Jumala on niin kuin luonut meidän tämmöisenkin, että silmät oikeasti niin kuin avautui. Ja se, että heti siitä hetkestä eteenpäin, kun mä tulin uskoon, niin mä tajusin sen, että mun elämässä ei ole enää millään muulla merkitystä kuin sillä loppujen lopuksi, kun että mä saan kertoa tästä muille. Mä menin siitä maanantaina työhaastatteluun ja siellä työhaastattelussa, niin ennen kuin se kaveri ehti kysyä mun nimeeni, niin mä kysyin, tai sanoin hänelle, että tiedätkö mitä, että nyt mä kerron sulle, mitä tapahtui kuule viikonloppuun. Ja se kaveri katsoo siinä maanantai-aamusta, että no, kerro nyt sitten. Mä kerroin tämän sama tarina kuin teillekin nyt, että miten mä tulin uskoon, ja siinä kun se rukoili mun puolesta, niin mä sain mun synnit anteeksi, ja niin poispäin. Se katsoi ihan äimäkäkeen se kaveri, niin se ei kyllä palkannut mua töihin. Mä ehkä ymmärrän että minkä takia, mutta se, että tuli pakottava tarve alkaa kertoa ihmisille Jeesuksesta.
Se, että mä kävin kaikki mun kaverit lävitte. Yksitellen mä menin käymään niiden luona ja mä pidin semmosia väkeviä 2 tunnin herätyskokouksia. Ja mä ajattelin, että miksei nää nyt tuu uskoa, kun mä kerron niille, että näin on asiat, että mä oon kohdannut Jeesuksen. Mä kävin kaikki kaverit lävitte. Kaikille mä kerroin, ne kattoi mua mitä ihmeellisimmin ilme. Ja kerran Ulvilassa oli 2 semmoista oikein koko ikäni tuntenut 2 semmoista kaveria, niin ne nauro silmät niin kuin kyynelissä mulle, kun mä kerroin, että mitä on tapahtunut. Ja ne sanoi mulle, että Niklas, seuraavaksi kun meillä on jalkapallojoukkueen saunailta, niin sä tuut siinä puhumaan näitä samoja juttuja. Ja mä ajattelin, että jos mä siinä pääsen kertoa evankeliumi, niin totta kai mä tuun, että ei se mua haittaa. Mutta koskaan en saanut sitä kutsua siinä saunailtaan. En päässyt kertomaan siitä, mitä Jeesus oli tehnyt. Mutta se, että näistä 2 kaverista, niin nyt 5 vuotta, 6 vuotta eteenpäin, niin mä oon alkanut taas olemaan vähän yhteydessä niin kuin häneen, niin kuin entistä enemmän, että ollaan niin kuin nähty ja niin poispäin. Niin mä kerran kysyin, kun käytiin hakemaan pizzaa, kun juteltiin kaikista näistä vanhoista kavereista, että mitä ne touhuu nykyään ja niin poispäin, niin mä sanoin, että tietääkö muuten porukkaa, että mä oon uskos? Ne katsoi mua siinä autossa ja mulkas silleen ja sanoi, kun sä et ole sitä kauheasti salaillut. Mulla tuli semmoinen ilo sydämeen, että jes, vaikka mä en ole nähnyt niitä edes niitä ulvilalaisia kavereita, niin ne kaikki tietää, että mä oon uskossa. Että sanoma varmasti menee perille ja se, joskus se tekee sen tehtävää, että nekin ihmiset joutuu tulemaan sille paikalle, että he voi avata sydämensä tai olla avaamatti sydäntänsä Jeesukselle. Se, että tämä mies, joka nappasi mut kyytiin, silloin kun mä liftasin kännispäiteen, niin siitä kun mä olin tullut uskoon, niin mä en näin hänet yhdessä seurakunnan tilaisuudessa. Jumala sanoi mulle, että katso vasemmalle ja mä katsoin. Ja mä tajusin, että tossa on se mies, joka nappasi mut kyytiin. Mä menin varovasti vähän aikaa uskoon tulleen siihen, kun tilaisuus loppui ja huikkasin siinä portaan, että hei, tää voi kuulostaa tosi tyhmältä. Mutta ootko se mies, joka nappasi 2 känniläistä kyytiä tuossa muutama vuosi sitten tuosta gigantilta tai mäkkärivieräiseltä ympyrältä? Et sulla oli semmoinen kalamerkki siinä radiokohdalla. Hän sanoi, että et kyllä. Että tiedätkö, että Jumala herätti mut sinä yönä ja sanoi, että lähde ajamaan. Ja hän näki meidät ja hän tiesi, että hänen pitää ottaa meidät kyytiin. Aatelkaa noin pieni asia. Kun se, että sä heräät unesta, lähdet ajamaan, niin sä saat kertoa evankeliumi, sanoma 2 nuorelle kaverille. Tää veli, joka antoi mulle se mahdollisuus muutokseen kirja, niin mä ajoin kaveri kanssa autolla, työkaveri kanssa. Mä olin taas myyntihommiin palautunut ja niin poispäin. Niin mä näin, että mä koin näin, että Jumala sanoi mulle, että katso mikä tossa on. Mä tajusin, että tossa on se talo, että mistä mä sain sen kirjan, mikä oli jäänyt mun elämään ja niin poispäin. Niin mä sanoin kaverille, että sit seuraavan päivän, ennen kuin me mentiin tapaamiselle, että pysäyt auto tähän, tän talon eteen, että mä menen kertoa tuolle kaverille, että mä oon tullut uskoon. Sä katsoi se työkaveri, että mitä ihmettä, meillä on asiakastapaaminen pian. Sun on pakko mennä kertoa nyt tuolla kaverille, että sä oot tullut uskoon. Mä menin kertoa sinne ovelle, se mies tuli avaamaan ove ja sanoi, että sä olit se mies, joka antoi silloin se kirja. Ja sanoi, että kyllä. Ja sai sanoa hänelle, että mä oon tullut uskoon. Me saatiin siinä halat toisiimme ja saatiin kiitellä siinä. Ja se, että mä uskon, että Jumala lähetti myös niinku rohkaisemaan. Niin kuin siitä, että ihan tuommoinen pieni kirjan niin kuin ojennus. Se, kun me ollaan meidän elämässä, niin me ollaan korvat höröllä ja ollaan valmiita kuuntelemaan Jumalan ääntä, niin niillä voi olla suuria merkityksiä. Tämä mies, joka lauloi, niin veri laului siellä silloin, kun me oltiin kaverin kanssa myymässä sitä kattoa. Niin mä muistan semmoisen tilanteen, että kun salama kirkkaa taivaalta taas, niin Jumala sanoi mulle, että mene käymään siellä sen miehen luona. Ja mä sitten sanoin Jumalalle, että miten mä voin mennä, kun mä en muista, missä asuu se mies. Niin mä avasin kartan, niin mulla piirtyi se mun aivoihini se, että minkälainen se lenkki oli, missä se asuu se mies. Kello oli silloin 10, oli sunnuntai-ilta.
Ja mä näin, että se on, että toi on se katu, missä mies asuu. Ja mä menin koputtaa 10 aikaa sunnuntain hänen ovensa ja hän tuli avaamaan oven. Sain sanoa hänelle, että muistatko, että kävi yrittäessä myymään sulla kattoa tuossa muutama vuosi sitten. Sain, kyllä, mä sut muistan, että tuu peremmällä vaan. Sain sitten kertoa hänelle, että tuli sydämelle, tuli sanoa sulle tämmöinen asia ja hän varmasti heti tajusi siitä, että mitä on tapahtunut ja sai käydä häntäkin rohkaisemassa siitä, että se oli vaikuttava ilta, kun me oltiin siellä ja se oikeasti varmaan puoli tuntia tai tunni se veisasi niitä kappaleita siinä ja se oli todella todella koskettava ilta. Niin se, että sai mennä rohkaisemaan tätä miestä, että seuraavaksi kun tulee taas myyjä, niin ei muuta kuin kitara vaan tulille ja anna palaa. Raamattu sanoo toinen kirje korintolaisille 9:6. Joka niukasti kylvää, se niukasti niittää. Ja joka runsaasti kylvää, se runsaasti niittää. Jeesuksen viimeinen käsky meille, menkää kaikkialle maailmaa. Julistakaa evankeliumia kaikille luoduille. Se, että Jeesus tahtoo, ystävä, käyttää sua sun elämässäsi. Se, että monesti, kun ihminen kysyy, että miten mä voisin olla Jumalan käytössä, niin mä yleensä sanon näin yksinkertaiset sanat, mitkä mä joskus kuulin. Että aamulla, kun sä heräät ja sä sanot Jumalalle, että Jumala, tässä on mun 2 tyhjää kättä, että miten sä voisit käyttää mua. Kun sä teet sen, niin sä tuut huomaamaan sen, kun ihan tavallinen huominen maanantaipäivä, niin se voi olla todella ihmeellinen seikkailu sun elämässäsi, kun sä saat nähdä sen, että mihin Jumala vie sut huomenna. Kenelle sä pääset kertoa evankeliumia? Se, että meidän tehtävä, niin kuin mäkin tajusin, kun mä mietin, että miksei nämä kaverit nyt tuu uskoon, niin mä tajusin sen, että meidän tehtävä on vaan kertoa, että Jumala hoitaa kyllä niin kuin sen lopun. Jumala hoitaa sitten niitä tilanteita, jossa joku meistä pääsee sitten niin kuin niittämään ja pääsee johdattamaan pelastusrukouksia ja niin poispäin. Mutta me saadaan kaikki ihmiset, sen ihmisen elämän niin kuin tien varrella niin kuin olleet ihmiset, saadaan mukana siinä tässä tapahtumassa. Se, että joskus me päästään sitten niittämään, mutta meidän ensisijainen tehtävä on vaan yksinkertaisesti kertoa Jeesuksesta. Ihan yksinkertaisin evankeliumi, mitä voi niinku sanoa. Esimerkiksi joku kaupakassa, kun sä oot. Niin se, että eihän se kauppatäti pääs missään niinku kauheat jonot ja niin poispäin. Niin mä oon tämmöstä niinku pitänyt tämmöstä omaa niinku tilastoa. Ja yksinkertaisesti mä oon tullut vaan siihen lopputulokseen, että yksinkertaisin evankeliumi niinku on sanoa vaan ihmiselle, katsoa silmiin. Ja sanoo, että Jeesus Kristus rakastaa sua. Se on semmoinen asia, että ihminen ei pääse sitä pakoa, että kun sanotaan toiselle, että Jeesus Kristus rakastaa sua. Tämä maailma aikaa todella kova, missä me eletään, niin se, että ihmiset kaipaa rakkautta. Jumala on luonut ihmisen. Jumala on luonut ihmiseen semmoisen Jeesuksen täyttämän aukon, jonka Jeesus voi täyttää. Ja se, kun ihminen saa kuulla sen, että hän rakastetaan. Ja se, mitä rakastaminen tarkoittaa, niin se, että se on mun mielestäni nopein ja yksinkertaisin ihan siinä kaupakassalla kerrottu evankeliumi, mikä oikeasti pitää sisällään kaiken. Että Jeesus Kristus rakastaa sua. Ja se, että tässä lopussa haluan, että yhdessä rukoiltaisiin ja haluan sanoa myös sulle sen, että monesti mun elämässäni mä oon nähnyt sen ja kokenut sen, että ehkä mä en ole uskaltanut. Ehkä mua on alkanut jännittämään se tilanne, kun Jumala on sanonut, että mene ja kerro tolle. Mutta sitten kun tajuu sen, että kun ei se voitto kulkue, niin ei se ole musta kiinni. Jumalalla on sitten se toinen ihminen, jonka hän vie siihen tilanteeseen. Mutta me voidaan ottaa niitä uskoaskelia meidän elämässä. Me voidaan sanoa Jeesukselle huomenna, että tässä on mun 2 tyhjää kättä, että käytä sä niitä, mihin sä tahdot viedä mut, niin sinne mä haluun
mennä rohkeasti ja uskoen siihen, että sä oot mun kanssani. Rukoillaan tässä lopussa. Niin kiitos rakas Jeesus, että me saadaan olla sun kasvu edessä, Herra, tässä hetkessä. Ja saadaan, Herra, pyytää sitä, että sä siunaat Toman tämän Pakistanin matkaan. Niin annat Herra evankeliumin saavuttaa tätä maata ja niitä ihmisiä siellä. Anna Toman mennä viemään, Herra, sun rakkauden tuulahduksen sinne ja olla auttamassa näitä, Herra, ihmisiä siellä Pakistanissa, siellä, Herra, maassa, jossa on nyt kurjat oltavat. Kiitos, Herra, että siunaat ja varjelet Toman ja koko tiimin, Herra, matkan sinne. Kiitos, Herra, että me saadaan viettää tätä iltaa, saadaan kuulla vielä Tamaralta muutamia lauluja tässä ja saadaan, Herra, pyytää sitä, että sä voisit koskettaa meitä. Niin kuin Toma kertoi tuossa, että joku nainen nousi sieltä vuoteesta, niin kiitos, Herra, että sä oot sama Jumala, joka sä olit sinä päivänä. Sä voit parantaa tänään, Herra, ihmisiä Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, Herra, että me saadaan avata rukouspalvelu tässä. Ja jos joku kaipaa henkilökohtaista rukousta, niin Jumala, me pyydetään sitä, että sä ilmestyt näissä rukoushetkissä. Ja se, että Jumala, sä kosketat sitä ihmistä, joka ei ole vielä uskossa, joka ei usko Jeesus sinua vielä tänä päivänä täällä salissa. Niin kiitos, Herra, siitä, että sä kosketat tämän ihmisen sydäntä tässä hetkessä. Ja kun tämä ihminen sanoo, että Jeesus sinulle, että Jeesus pelasta minut, niin kaikki hänen synnit annetaan anteeksi. Hän saa aloittaa myös puhtaat pöydältä. Jeesuksen nimessä ja veressä kaikki on annettu anteeksi. Kiitos, Herra, siitä, että sä siunaat Harjavalla helluntai-seurakuntaa ja siunaat, Herra, kaikkia työmuotoja, joita tämän seurakunnan kautta, Herra, tehdään. Ja kiitos, Herra, että annat meille sen ymmärryksen, niin kuin mä pyydän itsellekin joka päivä se elämää, että Herra, saa kuunnella sitä, mikä on sun tahto sille päivälle. Saa olla valppaana niissä hetkissä, kun tulee se tilanne, joka ennalta käsiin suunniteltu se hetki, kun me saadaan kertoa tuolla arjessa ihmisille Jeesus sinusta. Kiitos, Herra, että annat meille rohkeutta, annat, Herra, meille viisautta ja annat meille, Herra, ymmärrystä ja lujaa luottamusta, Jumala, siihen, että sä oot meidän kanssa. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, siitä, että sä tulet ilmestyä tässä rukouspalvelussa niiden ihmisten elämässä, jotka kaipaa, Herra, henkilökohtaista rukousta. Kiitos, Herra, että sinä olet sama eilen, sinä olet sama tänään ja sinä olet iankaikkisesti sama. Kiitos, Herra, että sä kosketat meitä, Herra, täytät meidän tarpeita, Herra, ja autat meidän elämän askareissa Jeesuksen nimessä. Aamen. Joo, kiitos. Kiitos, Niklas, väkevästä todistuksesta ja siitä, että tässä me nähdään, miten hienosti Jumala voi toimia meidän elämässä. Semmoisen asian, minkä mä itse unohdin tuossa, onneksi mulla on ihana vaimo, ketä muistuttaa asioista. Eli jos haluat olla rukouksessa mukana tuomme reissun ajan. Mä lähden sinne Pakistaniin maanantaina. Eli olen Pakistanissa 6.–18. päivä. Lähden 5. päivää, 6. päivä päästään sinne. Mietin, että puhuttiin tuossa kolehtilaulusta, mutta jos me teemme niin, että mä en ole aikaisempaa en ottanut asiaa puheeksi, niin jos me otetaan seuraavaksi kolehtilaulu, niin löytyykö meiltä vapaaehtoinen, ketä haluaa kerätä kolehdin?
hyvä sieltä. Otetaan seuraavaksi tosiaan kolehtilaulu tähän ja otatteko vaikka 3 laulua sitten tähän väliin. Tässä on, me aletaan pikkuhiljaa tässä toki päättelemään tätä tilaisuutta, mutta saatte toki jäädä tähän tilaan vielä edelleen kuuntelemaan huikeaa musiikkia. Mutta se, mikä Niklas tuossa sanoi, niin me halutaan rukoilla teidän puolesta. Me halutaan, että se, että niin kun, jos sulla on jotain henkilökohtaisia asioita, minkä puolesta sä haluut, että rukoillaan, niin nyt sulla on mahdollisuus siinä. Varmasti meidän pastoripariskunta palvelee meitä ihan yhtä lailla rukouksessa. Tule ihmeessä, jos sulla on joku asia sydämellä, niin älä lähde tänään ilman, että sä tuut rukoiltavaksi. Kiitos Jeesus. Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kaareutuu, risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää, risti vain jäljelle jää. Katsooko hän vielä ikkunasta vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahdetaan tänään kahleistaan? Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee? Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kaareutuu, risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää, risti vain jäljelle. Tietääkö hän, kuinka kaiken tuhlaan? Huomaako sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tulla saan kotiin uudestaan? Vain jäljelle jää. Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kaareutuu, risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää.
risti vain jäljelle jää. Risti vain jäljelle jää. Menkö vaikka sitten toin matkastressin piikkiin, mutta yksi epäolennainen asia jäi mainitsematta. Eli tuossa on takananne on kahvi tai tee tarjoilu ja siellä on pullaa ja leipää vapaaehtoisella maksulla. Siellä on mahdollisuus lahjoittaa ihan niin kuin käteisellä tai sitten voi kortilla niin kuin sen vapaaehtoisen maksun antaa sieltä. Ja semmoinen, niin kuin, jotta ei kenellekään jää epäselväksi, niin näistä rahoista menee suoraan ilman mitään välikustannuksia, menee Pakistaniin pois lukien se, että meidän esiintyjät saa pienen korvauksen, eli muistakaa heitä myös sitten siinä, kun käytte kahville. Kiitos. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän pieneksi tulla saa. Ei tarvitse mainetta kunniaa, ei korkeaa asemaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Voi tulla mukaan. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän anteeksi kaiken saa. Ei tarvitse virheitä muistella, kun Jeesus ne armahtaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän aarteensa löytää voi. Ja pohjalla murtuneen sydämen jo hiljainen kiitos soi. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen joku on lähellä Jeesusta, hän lähteelle tullut on. Se lähde on rakkautta tullillaan, se lähde on pohjaton. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla sitten tähän loppuun haluaisin vielä laulaa yhden laulun. Itke surusi pois, tämä laulun nimi. Niin moni kyyneleitään peittää, tuskan sisällensä piilottaa. Aikaista hautaa itsellensä valmistaa. Sä miksi kyyneleitäs pelkäät, ne kaikki talteen korjataan. Soi niissä sydämessä.
itke surusi pois ihminen, itke vaivaika tuntukin. Ei kyynelet tuskaa voi poistaa, se kaiken vain pahentaa. Itke surusi pois ihminen, se sittenkin helpottaa. Kaikki turhalta tuntuu, se elämälle raamit luo. Ne miten murskata voisin, siihen yksin voimaton on. En sittenkään toivosta luovu, jonka Jumalalta aina saa. Ten tuntee tieni, se minua vahvistaa. Itke surusi pois ihminen, itke vain vaikka tuntuukin. Ei kyynele tuskaa voi poistaa, se kaiken vain itke surusi pois ihminen, se sittenkin helpottaa. Ja vasta myöhemmin sen huomaat, on kyyneleet ystäväsi.